Joo, eli niin, että sillä, että on taas videoblogi. Tää voi ääni voi vähän olla huono johtuen siitä, että mä vähän hakkaan tätä puhelinta, mutta sille ei nyt oikein voi mitään, että olisin tehnyt paremman blogin, jos olisi parempi ääni, mutta näinhän se menee. Kuvatti olla vähän voi olla siinä, kun meni vittu parvekkeelle kuvaamaan. Täällä on sopivan pimeä, tulee semmoinen niin kiva blogitunne. Että sillä, joo, ehkä näin, että eipä mulla muuta. Katelkaa vähän maisemia. Vitun hyvät maisemat.